Eli siinä olisi tämmöinen Samsungin Syncmaster 214T. Siinä on vähän kylmäkäynnistysongelmia, eli kaikki varmaan arvaakin on, mitä siinä on vialla. Pistetään konkat vaihtoa tai no katsotaan, mitä se on syönyt ensin. No niin. Eli siellähän sitten morjestaa. Toinen paskana. Y-kakone viiva ainakin. Toikin varmaan paskana. Eli 330, 820, 820 ja nää on kans 330. Joo, pistetään vaihtoon. Virta.